Se on Tomi Kokko tässä, morjesta, ja tervetuloa Kysy Tomi Kokolta jakso vitosen pariin. Aivan mahtavaa, mä otan innolla, että pääsen vastaamaan teidän kysymyksiin ja sitä kautta inspiroimaan sua kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin, hyvään fiilikseen, hyvään kondikseen ja eten kaikkea siihen tilaan, missä sä jaksat jahdata niitä sun omia unelmia. Kiitos erittäin paljon kaikista kysymyksistä, mitä olette laittanut sekä tänne Facebookiin, Instagramiin, Snapchattiin ja ympäri linjoja. Paljon kysymyksiä tulee, joten mä tuun nyt poimimaan muutaman tähän jaksoon, mistä mä haluaisin puhua, ja sitten lähitulevaisuudessa tehdään lisää jaksoja näistä. Joten mennään pidemmittä puheitta asiaan, niin piti kertoa kuulumista eka. Kesä meni erittäin hyvin, oli aivan mahtava kesä, mutta mä oon nyt erittäin fiiliksi tästä, että on syksy täällä vihdoinkin, joten päästään nyt iskemään täysillä kiinni sekä treenaukseen, duuniin ja niihin omiin unelmiin. Joten tää on mahtava aikaa tää syksy, pistetään kaikki peliin ja toivottavasti sulla on lähtenyt myöskin syksy inspiroituneesti käyntiin. Jes, mennään asiaan. Ensimmäinen kysymys liittyy nuorempien ruokavalioon. Tästä mä oon myöskin erittäin intohimoinen, mulla tulee tosi paljon etenkin Snapissa kysymyksiä nuorempien ruokavaliosta ja mä oon kertonut siitä avoimesti myöskin mitä kaikkia haasteita mulla on ollut silloin aikoinaan nuorempana mun ruokavalion kanssa ja mä oisin toivonut silloin olisi joku tullut vähän ehdottamaan, että siellä on voi olla parempikin menetelmiä sen ruokavalion kanssa ja olisi antanut vaihtoehtoja sille perusruokailulle, mitä me silloin elettiin ja mitä moni nuori tänäkin päivänä tekee. Mutta se on hienoa, että tänä päivänä etenkin internetin ansiosta me saadaan enemmän tietoa, me pystytään kokeilemaan uusia juttuja turvallisesti ja sitten löytämään sitä kautta se oma ruokavalio. Joten tämä kysymys tulee Tiina Tenkaselta ja kysymys kuuluu, että miten 16-vuotias koululainen voisi parantaa ruokavaliotaan? Hän ei harrasta erityisesti aktiivista liikuntaa ja ennen kaikkea on riippuvainen koulun ruuasta. Erittäin hyvä kysymys. Mä uskon, että moni pystyy tähän varmasti samaistumaan. Ja se vastaus nyt on tähän, että nyt tässä tilanteessa pitää löytää tälle koululaiselle sellainen ruokavalio, mistä hänelle tulee niin kuin hyvä olo. Et mä sanon ensin, mikä se huonoin vaihtoehto tässä on se, että menee jollekin dietille tai jollekin maitorahkadietille tai rupeaa laskemaan kaloreita ja tekee tästä jonkunnäköisen helvetinmoisen prosessin tästä hommasta, kun sit se ei niinku tule toimimaan. Et tässä vaiheessa pitäisi olla sellainen ruokavalio, mistä hän saa erittäin hyvän olon. Mä en tässä kysymyksestä luonnollisestikaan tiedä, että onko niinku painon kanssa haasteita, onko ihon kanssa haasteita, jaksamisen kanssa tai muita haasteita, mutta mä sanon ihan muutaman yleisen konkreettisen vinkin, mitä mä tekisin tässä vaiheessa. Jos mä menisin ajassa taaksepäin ja silloin kun mä olin 16 ja treenasin kovaa judoa, niin silloin mitkä mulle tuotti ne haasteet on ehdottomasti varsinkin noin maitotuotteet ja viljatuotteet. Et jos mä saisin mennä nyt taaksepäin, niin mä jättäisin saman tien kaikki etenkin rasvattomat maitotuotteet pois sekä ne viljat, jotka molemmat voi tuoda haasteita sen suoliston toimion kanssa, mikä mulla oli silloin ihon kunnon kanssa, jaksamisen kanssa ja sitten yleinen sanon aivosumu, mikä mullakin oli niin kuin monta vuotta päällä. Niin ne kaksi juttua, mitä mä suosittelisin, että oikeasti kokeilisi, on, että korvaisi rasvattomat maitotuotteet, viljatuotteet jollakin paremmilla vaihdoilla. Ja se voi olla, että se voi auttaa sen jaksamisen kanssa, jos tällä henkilöllä on haasteita, mutta ylipäätänsä yleisen terveyden kannalta, koska maitotuotteista, etenkin rasvattomista sekä viljatuotteista, ihminen ei saa mitään ravintoa, mitään välttämätöntä ravintoa, mitä se ei saisi jostain muualta. Ja myöskin ihan turvallista on kokeilla esimerkiksi lisätä jotain hyviä rasvoja sinne ruokavalioon, vaikka MCT-öljy tai kookosöljy tai jotain superfoodia jonkun smoothin niin kuin joukossa. Et se tavoite mun mielestä pitäisi olla sellainen, että miten saadaan tälle henkilölle hyvä olo sen ruoan kautta. Ihan sama juttu oli silloin, on kertonut myöskin mun isästäni, jonka kanssa oli haasteita alussa hänen ruokavalion kanssa. Niin että mä mietin sitä, että miten mä saan sille hyvän fiiliksi siitä ruokavaliosta. Ja silloin se oli se 5M coffee, millä me saatiin, että hetkinen, hän joi sen kahvin, tuli hyvä olo ja sitten se olikin, että hetkinen, hei, mitäs poika tässä kahvissa olikin, että mitäs muuta me voidaan tehdä. Niin samalla lähestymistapa, avoin, joustava, että miten saan sen hyvän olon tälle henkilölle. Niin siitä mä lähtisin ehdottomasti rakentamaan, mutta ei mitään liian tiukkaa tässä vaiheessa. Nuorena kun on, niin pitää olla vapaa, pitää saada syödä periaatteessa huomattavasti laajemmin, eikä tarvitse mitään ääripää vaihtoehtoja ottaa, mutta lisätään niitä hyviä juttuja sinne ruokavalioon. Niin mä uskon, että sitä kautta varmasti se olo paranee ja ruokavalio paranee huomattavasti. Ja seuraava kysymys tulee Tero Sjöruusilta, myöskin täällä Facebookissa. Puhut paljon maitotuotteiden jättämistä pois ruokavaliosta tai edes kokeilla jonkin aikaa ilman. Minulta löytyy niitä yleisimpiä pikoja ja ongelmia, joita sanot maitotuotteista tulevan joillekin.
Kuinka laajasti tarkoitat niiden pois jättämistä? Esim. Käsittääkseni käytät kuitenkin voita, joka on kermaa, joka on maitotuote. Erittäin hyvä kysymys, Tero, ja nyt päästään tähän mun yhteen lempiaiheeseen, eli maitoon. Ja oot ihan oikeassa, voi on maitotuote, mutta se mikä on tässä isoin ero on, että se voissa on näitä haitallisia maitoproteiineja huomattavasti vähemmän. Esimerkiksi laktoosia on erittäin paljon vähemmän. Yhdessä teelusikassa voita on noin 0,01 grammaa enää laktoosin jäljellä. Eli pitää olla tosi aggressiivinen laktoosiintoleranssi tai sellainen, että ei pysty sitä sisältää suorattaa millään tavalla, että se voi tuottaa haasteita. Sitten jos vieläkin tuottaa voi haasteita, niin sitten on G, eli mulla siis on tässä yksi purkki G:tä, eli kirkastettua voita, mitä mä käytän tosi usein mun Fine Coffeeissa ja muussa ruoanlaitossa. Ja jos voi on noin 80-82% rasvaa, niin G on noin 99% rasvaa, eli tästä on kaikki ne haitalliset maitoproteiinit niin kokonaan pois. Ja mä suosittelen ehdottomasti, kun sä sanot tossa, että sulla löytyy niitä yleisempiä vikoja, ongelmia tai haasteita, mistä mä oon kovasti puhunut, mä voin kerrota tähän, jos joku ei ole vielä kuullut. Eli usein maitotuotteet aiheuttaa haasteita, etenkin ihon kanssa, jaksamisen kanssa, suoliston kanssa. Ja kun jättää ne maitotuotteet hetkeksi pois, niin usein huomaa, että vireystila paranee, se ihon kunto paranee. Jos on ollut mitään hengitystien haasteita tai allergisia oireita, nekin usein häviää lähes kokonaan. Joten sulle mä antaisin, Tero, ihan ehdottomasti vinkin, että kokeilet 2 viikkoa ilman niitä maitotuotteita. Sä et hävisi 2 viikossa yhtään mitään ja sä voit ainoastaan taas oppia enemmän siitä sun kropasta, sun elimistöstä, mikä sille toimii ja mikä ei. Ja kuten mä oon myöskin sanonut noista maidoista, on se, ja tässä itse tuli jatkokysymys nimimerkillä Saletski tonne Instagramiin, että jos ei käytä maitotuotteita, niin mistä tuottaisi kalsiumia sitten päässä saisi? Miten tietää, saako tarpeeksi kalsiumia? Eli jos mietitään sitä maitoa, niin mä oon sanonut äskeisessä kysymyksessä sen, että maidosta sä et saa mitään välttämätöntä ravintoa elimistöön, mitä sä tarvit siitä maidosta. Jos puhutaan sitten kalsiumista, nyt pitää ottaa monta seikkaa huomioon. Ensinnäkin on se, että meitä on ylikorostettu tosi kauan siitä, että miten tärkeää se kalsiumi on meidän elimistössä. Totta kai kalsiumi on tärkeä kivennäisaine ja sitä tarvitaan, mutta se miten tärkeää se on, että ehkäiseekö se oikeasti osteoporosin tai luunmurtumin tai muita, niin siitä voi olla hyvinkin ristiriitaista tietoa. Ja myöskin se kalsiumin imeytyminen on ihan järkyttävän tärkeä. Eli maidosta voi olla, että jopa 30% ainoastaan sitä maidon kalsiumista imeytyy. Sen sijaan, jos me saadaan se paremmista lähteistä, kuten vaikka lehtikaali tai vihreät tai pähkinät tai kala, niin se voi imeytyä jopa 90%, jopa 100% se kalsium. Mikä tarkoittaa, että määrällisesti sun tarvii saada sitä huomattavasti vähemmän. Mutta jos sä haluat tietää ihan tarkalleen sun elimistöön, niin sit mä suosittelen, että käyt verikokeissa ja käyt mittauttamassa, tiedät ihan tarkalleen se kalsiumtasot, ja sit kun sä teet niitä sun ravintomuutoksia, niin pystyt seuraamaan, miten se kalsiumtaso niin elää tässä tilanteen mukaan. Ja myöskin tästä kalsiumista niin pitää myöskin ottaa se kalsium- ja magnesiumtaso myöskin huomioon. Eli maidon kalsium- ja magnesiumtaso on joku 12:1, kun se pitäisi olla noin 2:1. Eli tarkoittaa sitä, että mitä enemmän me juodaan maitoa, niin se voi myöskin vähentää sitä meidän magnesiumelimistössä, mistä voi myöskin tulla haasteita. Eli senkin vuoksi, mä oon tässä hyvin monta kertaa puhunut, maidosta sä et saa mitään välttämättä ravintoa, kokeile 2 viikkoa ilman maitoa, sä huomaat sen jälkeen, että miten se toimii sulle. Erittäin hyvä kysymys, Tero, ja kiitos myös Saletskille tästä kysymyksestä. Jos on jatkokysymyksiä liittyen maitoon, niin let me know, mielellään puhun tästä lisää. Ja Sanna Koponen kysyy, hei Tomi, hymynaama kertaa 2, mitkä on mielestäsi 3 tärkeintä lisäravinnetta? Erittäin hyvä kysymys. Lisäravinteissa mulla on aina ollut sellainen filosofia, että lisäravinteilla, vitamiinilla, superfoodilla, urheilulisäravinteilla, me voidaan saavuttaa se viimeinen terä, tavallaan se viimeinen 10% siihen meidän kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Mutta sitten ruokavalio, treeni, lepo ja muu, ne pitää olla ensin niin kuin jiirissä ja kunnossa, ennen kuin meidän lisäravinnoilla pystytään saada hyviä vaikutuksia. Koska usein mä näen ihmisiä, jotka kokeilee jollain superfoodilla, syö jotain chiapuuroa tai käyttää pakurikääpäteetä ja sitten luulee, että se nyt on se joku ratkaisu ja hopeanuoli, mikä ei pidä paikkaansa. Vaan se pitää olla, se ruokavalio pitää olla kunnossa, liikkuminen pitää olla kunnossa ja sitä kautta saat rakennettua sen jalustan, sen foundationin ja sitten lisäravinnoilla pystytään tukemaan sitä.
Ja myöskin lisäravinteissa sen verran kolme, mä voin sanoa mistä, mitä mä käytän, voin sanoa mun suosikin, mutta kaikki lisäravinteet on hyvin yksilöllisiä. Eli nämä on hyvä käyttää myöskin käydä mittausten kautta, jos sä käytät verikokeet, esimerkiksi otetaan se D-vitamiinitaso, jos sulla on D-vitamiinissa puutetta, niin sitten ehdottomasti se on helppo lisäravinteella korjata. Niin suosittelen, että käy ehdottomasti mittauksia sitä kautta rakennat sulle toimivan lisäravinnan sapluunan kasa. Mut mulle kolme tärkeää lisäravintoa on nimenomaan se D-vitamiini, mistä puhuin äsken. Eli käytän sen 100-200 mikrogrammaa päivässä ihan ympäri vuoden. Ja D-vitamiinitasot mulla tällä hetkellä on, olisiko ollut noin 120, mitä mä yritän vielä vähän nostaa, että vieläkin paranisi se immuniteetti sen myötä. Mutta se on ehdottomasti ykkönen. Mä suosittelen kaikille käyttää D-vitamiinia kyllä ihan ympäri vuoden. Mutta mittauksessa sen näkee tosi helposti, mikä se oma taso on. Omega-3 ihan ehdottomasti mulla on myöskin käytössä, mitä suosittelen myöskin suurimmalle osalle ihmistä. Ihan vaan sen takia, että me tänä päivänä ravinnosta saadaan vähän liikaa sitä omega-6 rasvoja, mitkä voi lisätä sitä tulehdusta elimistössä, ja liian vähän omega-3. Eli tässäkin se omega-3 ja omega-6 suhde pitäisi olla suunnilleen täydellisessä maailmassa olisi 1:2, mutta monella se voi olla jopa 1:20. Mulla oli just yksi ystävä vähän aikaa sitten, jonka kanssa jälppasin sitä vähän noissa ruokavaliojutuissa, läheinen kaveri, hän kävi mittauksessa, hänellä oli se omega-3 ja omega-6 suhde 1:15, mikä tarkoittaa sitä, että meidän pitää ehdottomasti saada niitä hyviä omega-3 sinne ruokavalioon lisää, etenkin EPA tai DHA, mitkä auttaa sitä aivotoiminnassa ja muitakin terveellisiä hyödyllisiä vaikutuksia. Eli omega-3 ja ne lähteet mulle siinä on kalaöljy ihan ehdottomasti ykkönen, hyvälaatuinen, priimalaatuinen kalaöljy, mistä saa näitä hyviä omega-3, niin se on sitten toinen. Ja sitten kolmonen, mä laitoin tähän spirulina kautta chlorella itselläni, koska ne on kaksi sellaista vihreitä, mitä mä käytän ihan päivittäin, mistä mä saan ihan järkyttävästi hyötyä, ja mitkä on myöskin yleisesti kaikille todellakin tehokkaita. Etenkin spirulina huomattavasti ravitsee kehoa, tosi paljon proteiinia, aivan täynnä niin kuin ravintoa, ja sitten chlorella taas niin kuin puhdistaa sitä kehoa, mikä myöskin on tosi tehokas. Ja varsinkin jos syö sitä kalaa paljon, niin kalastakin voidaan saada haitallisia aineita tänä päivänä, niin sitten on hyvä sen yhteydessä syödä vähän chlorellaa, mikä sitä auttaa puhdistaa sitä elimistöä. Niin siinä nyt mä heitin kolme, D-vitskut, omegat, magnes, chlorella tai spirulina. Mutta tässä on kuten on, se kirjo aivan valtava, ja siis mullahan on todella paljon superfoodia ja muitakin vitamiineja ja mineraaleja käytössä. Mut jos haluat niistä tietää lisää, niin kysy ihmeessä, niin vastaan sitten tulevissa jaksoissa. Siinä oli mun vastaukset tähän jaksoon. Nyt mulla on kysymyskin myös sulle, ennen kuin päästä sut tästä pois. Ja mun kysymys kuuluukin nyt siinä. Puhuttiin noista lisäravinteista äsken. Ota jäsen, tuut sen nyt tänne. Puhuttiin noista lisäravinteista äsken, niin kerro nyt mulle, käytätkö lisäravinteita? Käytät. Kerro mulle, mitkä on sun top 3 lisäravinteet, minkä nimeen sä vannot ja mitä sä käytät päivittäin. Niin postaa sun top 3 tähän alle, mä haluun tietää ja varmasti moni muukin haluu tietää. Ja nähdään viimeistään ensi jaksossa. Nyt mä lähdetään Kunkun kanssa varmaankin lenkillä. Spurtit, sprinttitreenit, intervallitreenit tiedossa. Hyvä, palataan, moi!